Ja lähestyvän Halloweenin kunniaksi meillä on tällä kertaa vinkattavana sarjakuvia. Ja nämä on aika tämmöisiä kauhuhenkisiä. Haluatko aloittaa? Joo. Ihan ensimmäisenä ehkä niin kaikista semmoinen varoitus. Nämä tosiaan on kauhua. Näissä tapahtuu hirveitä asioita ja yleensä lapsille ja nuorille. Sen mukaan edetkää, jos opetatte näitä tutkimaan. Joo. Ja aloitetaan ensimmäisenä, niin ehkä mikä on mahdollisesti näistä kaikista jopa kauheimpia tapahtuu lapsille. Näin. Eli Saalistajien klubi. Tämä on kaksiosainen thrillerisarjakuva. Se sijoittuu viktoriaaniseen Lontooseen. Ja tässä näkyy vahvasti ensinnäkin niin luokkaerot. Tässä on tämmöinen rikkaan perheen tytär Elizabeth ja sitten on tämmöinen köyhä katuvaras Jack, jotka on nimenomaan pääosassa. Okay. Ja sitten tässä näkyy muutenkin se, että miten lapsityövoimalla toimii tehtaat ja tämmöistä niin kevyyttä ja mukavaa kirjallisuutta. Joo. Ja pääjuonena tässä niin kaiken tämän yhteiskuntakritiikin keskellä kulkee sitten se, että nämä köyhälistön lapset on peloissaan tämmöisestä murhaajasta, kun lapsia on kadonnut siellä, niin tämmöinen kuin Boogeyman. Ja sitten ne yrittää saada tämän Elizabethin apua siihen, että joku ottaisi ne tosissaan ja että ne lapsimurhat loppus. Joo. Ja sitten alkaa selvitä tässä. Lopussa on semmoinen aika iso cliffhanger, että mitä, kuka se on, mitä siellä tapahtuu oikeasti. Ja niin sanoisin, että aika harva varmaan pystyy jättämään tähän ensimmäiseen osaan, ettei halua lukea sitä toista osaa. Paitsi korkeintaan sen perusteella, että lapsille tapahtuu. Niin justi, joo. Onko tuossa, vai spoilaako se, että onko siinä niinku fantasiaelementtejä vai onko se ihan silleen realistinen? Tuo on ihan realistinen. Okei. Okay. Joo. Siinä mielessä, miten hirveet ihmiset voivat. Niin. Ei ole mitään ihmissusia tai muita vastaavia. Ei, että kyllä nämä on ihan ihmisten tekemiä asioita. Joo. Okei. Okay. No, mulla on tässä ensimmäisenä Jinsei Katahokan Deadman Wonderland. Ja se sijoittuu tulevaisuuteen, jossa osa Tokio on maanjäristyksen seurauksena vajonnut mereen. Ja päähenkilönä on Kanta, 14-vuotias poika, joka on semmoinen ihan tavallinen 14-vuotias opiskelija. Elää ihan normiarkea siellä. Kunnes. Varmaan pystyy arvaamaan, että tässä tulee tämmöinen twisti. Elikkä sitä sen luokkaan ilmestyy semmoinen punainen mies. Ja murhaa kaikki, paitsi sen Kantan. Ja totta kai tämä Kanta saa siitä syyt niskoilleen ja se saa kuolemantuomion ja joutuu tämmöisen Deadman Wonderlandin, kyllä olin sanomassa aivan oikein, mutta pysäytin itseni. Joka on siis semmoinen vankilan ja huvipuiston sekoitus ikään kuin. Täysin normaalia viihdettä. Joo, kyllä kuulostaa ihan siltä, että miksi kukaan, totta kai kaikki haluaa mennä katsomaan, kun siellä on semmoisia niin näytöksiä, missä nämä vangit saattaa jopa kuolla kesken kaiken. Mutta koska ne on veetty niin överiksi, että nämä ihmiset ei edes tajua, että siellä oikeasti niin kuolee sakkia. Tämä Kanta siis, kun se joutuu sinne vankilaan, niin se saa vielä kaulaansa semmoisen kahleen, joka koko ajan niin kuin erittää semmoista tappavaa myrkkyä sen verenkiertoon. Ja semmoinen karkki pitää syödä, joka neutralisoi sen myrkyn vähintään 3 päivän välein tai kuolee. Että tässä on niin kuin, vankilassa on monta tapaa kuolla. Kuulostaa semmoista niin kuin kivalta ja joka teinin niin kuin sopivalta elämältä. Joo, kyllä. Ja tämän selviytymiskamppailun lisäksi tämä Kanta haluaisi löytää sen punaisen miehen, joka on syypää sen kavereiden kuolemaan ja puhdistaa oman maineensa ja kostaa. Mutta se on tosiaan aika vaikeaa, kun siellä on niitä tappavia elementtejä. Mutta onneksi siellä on yksi tyttö, Shiro, joka väittää, että on tavannut joskus lapsuudessa sen Kantan kanssa, mutta sillä ei ole mitään muistikuvaa siitä tapahtuneesta. Ja tämä tyttö tosiaan niin sanoo, että mä oon nyt sun kaveri. Ja onneksi siellä joku on kuitenkin tämän Kantan puolella, kun muuten se olisi aika hukassa. Sanotaan näin. Ja 13 osaa tosiaan ja kaikki on jo ilmestynyt. Että ei muuta kuin lukemaan. No niin. Mä voisin sitten hyvätä toiseen, joka sijoittuu Tokion, eli Sui Ishidan Tokyo Ghoul. Joo. Ja se on, minusta sanotaanko se missään vaiheessa, mihin vuoteen se varsinaisesti sijoittuu, mutta kyseessä on siis vaihtoehtoinen Tokio, jossa on ihmisten seassa asuu kuuleja. Ja niistä ei yllättäen pidetä, koska ne elää sillä, että ne syö ihmislihaa, joten niitä varten on omat poliisiosastot, jotka sitten metsästää niitä ja yrittää selvittää, missä ne on. Mutta kuulit näyttää yleensä täysin ihmisiltä ja ne pystyy niin kuin soluttautumaan ihmisten pariin. Ja
tässä mut päin. Kaikki kuin, sori mä keskeltä, nämä ihmiset kuitenkin tietää, että siellä on ne niitä. Ne tietää, että niitä on olemassa, mutta ne ei voi tunnistamaan niitä. Okay. On tiettyjä asioita, millä voidaan niinku ajatella, että ahaa, tuo ei todennäköisesti ole välttämättä okay. ihminen. Ja totta kai jos niinku, silloin kun on metsästämässä ja niinku syömässä ihmisiä, niin se on aika hyvä niinku, varmiste sille. Mut tässä tosiaan päähenkilönä on tämmönen lukiolaispoika Kenkaneki, joka on siis ainakin aluksi täysin ihminen. Kunnes tuota, se on tapaa tai näkee kahvilassa tämmöisen hyvin kauniin naisen ja päätyy lopulta sen kanssa treffeille, jotka mahdollisesti on maailman huonoimmat treffit ikinä. Okei. Ja siitä alkaa sitten se ja aletaan vähän paremmin niin selvittää, että onko se kuva kuuleista, mikä ihmisillä on, välttämättä ihan täysin oikea. Ja olisiko siellä vähän enemmän sitten kuitenkin niin tasoja niissäkin. Okei, aika mielenkiintoisen kuulonen näkökulma tuo, että ne ei ilmeisesti ole ihan mustavalkoisesti hirviöitä. Joo, ja tässä on, sanoisin, että koko tässä, tämä on siis 14-osainen sarja, ja tähän on vielä semmoinen jatkosarja olemassa kuin Tokyo Ghoul Re. Mm. Ja tota, niin sanoisin, että tässä on aika mielenkiintoinen ne hahmokehitykset, mistä ne alkaa, ja mihin ne päättyy ihan vaan tämän perussarjan niin kuin välissä jo. Okei. Siellä on aika paljon enemmän sitten ehkä kuitenkin pinnalla. Joo. Tähän väliin pakko todeta, että siis yllättävän kompakteja kumpikin näistä mangasarjoista, koska joskus ne saattaa venyä siihen niinku... Joo, ne on tämmöisiä että... hyvin aloitukseen hyviä, että ei ole silleen, että se on niin joku Naruto, jota on 70 osaa tullut, että se on ehkä vähän pelottavaa aloittaa semmosesta. Joo, että tää on tämmönen Okei, en sano kevyempi aloitus, koska aiheet on mitä on. Ja muistaakseni tuokin oli aika niinku... Että ne kuvat oli vähän semmosia, että saatan laittaa hetkeksi kiinni ja... hengähtää välissä. Joo, se tosiaan tämä kuulijankin elämäntapa näytetään aika roskisti, että miltä se sitten oikeasti näyttää, kun ne siellä metsästä. Okei, okay. No niin. Jatketaan ihmissyönnillä. Nimittäin The Walking Dead. Varmaan aika monelle tuttu, koska tästä on TV-sarjaa, videopeliä, kirjaa, vähän kaikenlaista. Mutta tosiaan suomennettu 7 osaa tästä sarjakuvasta. Ja juonesta sen verran, että tässä tosiaan poliisi, jonka nimi on Rick Grimes, joutuu ammuskelun seurauksena sairaalaan koomaan. Ja sitten kun se herää, niin sivilisaatio on romahtanut ja nämä elävät kuolleet, muistaakseni kulkijat tässä sarjakuvassa, on vallannut maailman. Et kiva herätä semmoisen joo. Ja sitten tosiaan hän lähtee etsimään perhettään. Ja no tietenkään ne ei ole enää siellä kotona ne vaimo ja lapsi, että olisiko ne sitten tämän Rickin vanhempien luona Atlantassa. Niin hän lähtee tosiaan heitä etsimään. Ja no sen verran, että aika hyvä tuuri sillä käy, että se alussa tapaa semmosia niinku avuliaita ihmisiä. Joo, koska jos toi sarja etenee, niin huomaa, että ne yleensä saa enemmän varoa ihmisiä kuin niin. Näitä kulkijoita. Joo, että silleen niinku ihan hyvä tuuri kyllä herää tässä, että... Sattu näin ja mä tykkään kyllä tosta piirrostyylistä, mikä tossa on. Se ei ole liian semmoinen tumma, että se on tosi selkeä niin lukea mun mielestä. Ja no, sanottakoon vielä se, että tosiaan tässäkin on aika... Ne kuvat välillä semmosia, että hetkeksi kiinni ja joo tätä en nähnyt, millä saan tämän pois. Että on kyllä aika niinku... Joo, se on aika rankkoja aiheita ja hyvin graafista. Joo. Kuten sarjakuulle sopii, mutta hyvin graafista välillä. Ja tosiaan sen niinkö, zombien parissa selviytymisen lisäksi niin ihmissuhteita puidaan ja hahmokehitystä tapahtuu, että on niinkö, muutakin sinänsä kuin sitä niinkö, selviytymistä. Et tosi mielenkiintoinen kyllä. Joo, TV-sarjasta on varsinkin monesti sanottu se, että kun aikaisemmin ehkä ihmisillä oli se käsitys jostain Romeron zombileffoista, mitkä on loistavia, mutta niissähän zombit on aika kuitenkin semmosia niinkö, päävika on niissä ja niinkö, niihin keskitytään ja se on sitä kamppailua. Ja jonkun verran siellä on sitä ihmissuhdehommaa, mutta Walking Deadhän vetää sen tavallaan ihan uusille sfääreille, että kuinka paljon niinkö, ihminen joutuu varomaan toista ihmistä. Joo. Ja mitä tapahtuu, kun oikeasti se sivilisaatio murtuu sitä ympäriltä, niin mitä siellä löytyy sitten. Joo, se on kyllä ihan mielenkiintoinen näkökulma tuohon tosiaan, että mitä ihmisille tapahtuu sitten, kun sivilisaatio tai jos. Kylläpä tästä tulee nyt todella synkkä tästä videosta. Siirrytään seuraavaan. No niin. Viimeisenä mulla olisi tässä tämä Sandman, joka on Neil Gaimanin kirjoittama. En muista ulkoa, kun siinä on useampia taiteilijoita mukana tekemässä.
kyseessähän on periaatteessa DC:n sarjakuva-universumiin kuuluva teos. Joo. Mutta se on aika löyhästi sidoksissa siihen, se ei ole samalla tavalla kiinni siellä niin kuin on joku Superman ja niin just, näin, ei pompi Batmania missään sivuilla. Ei hirveästi, mutta Arkhamin sairaala löytyy tästä ensimmäisestä osasta ei. Esimerkiksi. Ja sitten ehkä jos John Constantine on semmoinen ehkä tunnetui, mikä tuolla on, koska siitä on tehty elokuva, joo, niin on myös, että jonkun verran on niitä liitoksia ja on hahmoja, jotka välillä saattaa näkyä siellä. Niin näin, justi, se on ihan niin kuin liitoksissa, joo, siihen. Mutta ei tarvitse silleen tietää niin kuin mitään. Ei ole väliä sillä, että tunteeko sen kummemmin DC:tä. Se on ehkä vaan semmoista mukavaa, että jos on tuntee niitä hahmoja, niin silleen, mä tiedän. Niin, tohon. Sieltä voi bongailla semmoisen easter eggejä. Joo. Joo. Mutta ei niin tiukasti sidoksissa. Ja tässä päähenkilönä on Uni. Unen tämmöinen ihmishahmo. Tässä on muutenkin, nämä on ikuiset. Muistaakseni on suomenkielinen termi, joka käytetään näistä. Mm. The Endless on siis alkuperäisesti. Joo. Ja ne on tämmöisiä niin kuin abstrakteja ajatuksia, mitä meillä on, ja niiden henkilöhahmot. Eli löytyy uni, mielenkiintoista, kuolema, kohtalo, tämmösiä. Ja ne on niin kuin ne hahmot, jotka siellä kulkee ja vaikuttaa ihmisten elämään ja selvittää omia sutkujaan ja kaikkea muuta. Ja nämä ensimmäiset osat varsinaisesti on niin kuin ehkä kauhuksi parhaiten luokiteltavia, mutta myöhemmässä osassa se alkaa mennä enemmän sitä fantasian puolelle. Niin, ja vähemmän niitä kauhuelementtejä. Joo. Tämä on siinä mielessä en nyt ehkä halua sanoa tämän perusteella, että välttämättä niin kevyitä, mitä meillä on tässä tarjota, mutta myöhempää varten ehkä niin menee kevyyn. Okei. Okay. Älkää ottaa tuota kovin vakavasti. Joo. Mutta tosiaan tässä ensin aloitetaan seuraamaan sitä, että uni on ollut vangittuna kymmeniä vuosia, ja se on samalla siltä on riistetty sen kolme esinettä, ja sitten kun se siitä vapautuu, niin se lähtee hakemaan omaisuuttaan takaisin. Okei. Siitä koostuu niin tämä ensimmäinen kieli. Siis tuo kuulostaa tosi mielenkiintoista. Tämä on vaan niin kuin mulle ollut semmoinen, että niin kuin olen kuullut kehuja, että pitäisi lukea joskus, mutta joo, en edes huolta tälleen niin kuullut. Niin tuossa on kyllä tosi mielenkiintoinen tuo niin kuin alkuasetelma. Joo, ne on tosi mielenkiintoisia. Ja mä oon aina tykännyt sillä, että jos on joku tämmöinen niin kuin hahmo, jonka ei pitäisi olla elollinen välttämättä niin kuin asia, ja siitä tehdään elollinen. Tässä muuten jos vaikka Skifissä on avaruusalus, jolla on tavallaan niin kuin se oma ääni, että sekin on niin kuin hahmo siinä, niin musta se on kovin mielenkiintoinen niin kuin asetelma. Niin tämä vetää sen sitten aika pitkälle. No niin, jes. Että tästä tämmöistä niin kuin helpompaa luettavaa Halloweenin ajaksi, että jos haluaa nähdä painajaisia, niin antaa palaa. Kyllä. Mutta ensi videolla taas jotain sitten uutta. Yes. Moi moi! Moi moi!